No niin. Suomi testaa ja tekee taas video, mutta uudella käyttäjällä. Purilaismies on siis nykyinen käyttäjä. Mä kattelen tossa joku viikonloppu, kun jaksaa liittää noin Suomi testaa videot tälle käyttäjälle, niin tulkaa ihmeessä pistämään ehdotuksia, mitä kuvataan ja muuta mukavaa. Mutta todellakin tänään oli testissä, tai testissä. Katsotaan miten onnistuu sätkänkääräinen käsi. Jeps. Siihen tarvitaan filtreitä, lyhkäisiä mieluiten, saa enemmän täytettä sisään. Risloja, käytän siksakkiin. Sitten Borgse sinistä. Katsotaan. Paperi kätteen tolla tavalla. Tässä on vähän huono kanta. Tuollainen. Otetaan tuosta filteripussista. Tuollainen. No niin. Tosta lähtee. Filteri on siinä tolleen tukevasti. Nui. Sitten aletaan mättämään tätä täytettä tästä. Jeps. Näin. Aletaan laittaa silleen sopivasti. Sitten ei tule liian paksua. Vielä tuohon päähän saa laittaa. Tuismaan tästä nyt sitten jotain, katsotaan. Vähän pyöritellään sitä, niin saadaan nuo purut tonne sisälle tasaiseksi. Vittu kun karvojakin löytyy, saatana. Katellaan. Tälleen näin. Tuossa on jotain ylimääräistä saissia. Noin. Tolleen hienosti se on tossa. Sit vaan nuolastaa. Noin. Ja sitten taitellaan se hienosti kiinni. Tolla tavalla noin. Vittu kun meinaa filtteri karata. Työnnetään takkas sisään. Liitetään kiinni sinne, niin vähän meni vituiksi. Tosta sitten tuollainen tuli sitten. Ei mikään ehkä semmonen top 5, mut sanoisiko, että ihan ok poltettava. Semmonen käsin kääritty savuke on aina ihan ok. Tässä on hyvä nuolasta, ettei tuo filtteri jää kuiviin huuliin kiinni. Hyvä. Tosiaan, tää on siis single video tälle käyttäjälle ja palaillaan uusissa merkeissä näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.